mitä on tapahtumassa. Näinkö mennä vähän toiboijaalle? Mikä on toiboi? Tosiaan. Mitä sä teet sillä? Meillä on kiipeässä. Flashinä vai? Kaitsi niin joo. Mulla on eka yrkkä vielä käyttämässä. Katsotaan tippuunkaan. Vai meneekö? You never know. Kohta me nähdään. Mennään ottamaan mennä tekee muuta. Vittu. Näyttää kruksilta toi ylempi kohta mun mielestä. Hei jää tuolla vasemmankin deadhangi. Ei musta tommosia. Herra tikki siihen krippiin. Se on siis tässä on se paras ota. Joo, herra tikki siihen vielä. Mä olin ihan shokissa vittu. En mä jaksa ei sanoa. Niin. En oo kuulittu sen. Vittu en mä jaksa. Mä pyyttöneen pitäis lähteä. Ei saatana, se on niin luottokenkään ollut, että mä menen kyllä pyyttöneen. Mä arvan mikä mä kuumottaa lähes pyyttöneen, kun on se uusi malli sun selän takana. Mä en oo kiivennyt noin uusia malleja kuin 2 kertaa. Mä en tiedä mitä syvä on pieni jaloin. Mä jännittää. Siitä niin. Sit sinne. Come on. Vedäpä. Se on hyvä. Yes. Hyl, come on. Come on. Just siitä. Just siitä. Siitä niin. Sit sillä hyllylle jalka, just noin. Sit siihen paskaan slouppiin, jalat ylemmäs. Siellä, just siellä, come on. Pidä! Just noin, sit se grippi. Come on. Hyvä. Come on! Just not! Come on! Nyt vittu kunnon grippi vaan! Joo! Just sinne! Come on! Väännä! Pidä! Come on! Joo! Sit sulla on ihan siellä takana on niinku, ihan siellä takana on ihan hullu. Come on. Yeah! Vähän lepoa. BabababaGurgur. Mihin sä menet niistä? Gurgurgur. Mä oon rädeotta kun saat tämän. Joo joo. Aina vaan. Pidä. Come on. Joo joo. Joo. Come on. Yeah. Yeah. Oh. Yeah. Ei huono. Joo, päivä. 2 plässiä. Mä en tiedä minä retikalla miten puhdas plässi toi on. Mä en koskaan ainakaan otteen silloin, kun mä tiputin jaskot. Mitä jotta sellaista se on. Ei ois kyllä mennyt, jos tota en ois tiputtanut jatkoa. Sen verran rehellinen pitää olla. Nyt palautuu.